Täällä Taiwanissa asuessa mä oon saanut aika paljon perspektiiviä kiinalaiseen kulttuuriin, mikä puolestaan auttaa mua ymmärtää vähän paremmin nyky-Kiinaa. Mistä se tulee ja mihin se on menossa. Ja tällä videolla mä haluaisin jakaa joitain noita oppeja ja ajatuksia. Ja jotta nykyisyyttä ymmärtää, on hyvä katsahtaa ensin menneisyyteen. Ja sen takia me mennään nyt museoon. Vaikka me ollaan nyt Taiwanissa, niin se ei suinkaan haittaa. Nimittäin tämä museo, mikä tässä nyt avautuu tuonne, se on National Palace Museum. Ja tänne silloin, kun sisällissodan aikaa Taiwaniin tuli tasavaltalaisia, niin ne toi tänne kaikki muinaisaarteet tuhansien vuosien takaa. Ja tässä on mun taiwanilaisen tyttöystävän isä, joka tykkää historiasta. Ja me mennään nyt kiertelemään tonne ja toivottavasti ymmärretään kiinalaisen kulttuurin lähtökohtia ja kiinalaista historiaa paremmin. Super. Kulttuureihin tutustuessa on hyvä ensin katsahtaa omaan itseen ja käsittää, että mistä vinkkelistä me maailmaa oikein katsotaan. Nimittäin on hyvä muistaa, että meidän läntiset perusarvot ei suinkaan ole mikään universaali oletusasetus, vaan sillä on historiallinen kehityspolkunsa. Läntisen demokratian juuret on keskiajan kristillisessä skolastiikassa. Se oli filosofinen suuntaus, jossa yhdistettiin kristinuskon oppeja ja antiikin ajatuksia. Se oli ajattelutapa, jos pyrittiin vuoropuhelulla löytää vastauksia loogisiin ongelmiin väittämillä ja vastaväittämillä. Oli voima ja vastavoima. Ja syntyi pohja läntiselle ajattelutavalle, ja näin kehittyi ajatuksia tasa-arvosta, vapaudesta, ihmisoikeuksista ja niin edelleen. Taas esimerkiksi Kiinassa on ollut oma historiallinen kehityspolkunsa, ja sinne on syntynyt erilainen maailmankuva. Hypätäänpä siis kauas menneisyyteen. Yhden samana pysyneen valtion sijaan Kiina oikeastaan pitää mieltää vähän Euroopan kaltaisena alamaan osana, jossa on ollut erinäisiä keskenään kamppailevia heimoja. Ja on vähän makuasia, miten sivilisaation alun määrittää, mutta täällä rehevässä keltaisen jäen laaksossa alkoi tapahtua hyvin kauan aikaa sitten. Nyky-Kiinaan kytkeytynyt kirjoitusjärjestelmää alettiin kehittää ainakin päälle 3000 vuotta sitten. Ja mä kiinnitin siellä huomiota tähän metalliesineeseen, jonka pintaan oli kaiverrettu noilta varhaisajoilta merkkejä, joita jopa minä tyydyttävällä kielitaidollani osasin vähän lukea. But it's interesting that this is thousands of years ago, and you can still understand some of it. Is it the same as same as now? Is the moon? Moon, yeah. It looks like Paris. That's very interesting to me. Wow. Myöhemmin me löydettiin 2000 vuotta vanhaa tekstiä, joka oli jo niin selkeää, että jopa Google Translate osasi tulkita sitä. Kiinalaisessa kulttuurissa todella koetaan yhteyttä näihin muinaisaikoihin. I thought it's make you pressure what you are now standing here to see those kind of things and amazing that how come the history streams make you stand over here. How the ancestors, they pay a lot of things, accumulate a lot of experience, then you can be here. Yhteinen kirjoitettu kieli on tietysti tosi merkittävässä osassa kulttuurin kulkeutumisessa eteenpäin. Ja mun mielestä on kiehtovaa se, että kiinalaisilla se linkki on vahva ja pitkä. Me suomalaiset saattaa käsitellä suomalaisuutta viittaamalla johonkin Antti Rokkaan, mutta täällä ne viittaukset voi mennä niin kuin tuhansien vuosien taakse, jolla kiinalaiset jäsentää maailmaansa. Yksi merkittävä Kiinaa selittävä konsepti on ajatus taivaan mandaatista. Kiinalaisessa muinaisessa kosmologiassa kehittyy ajatus jumalaisesta taivaasta. Taivaan alla oli maailman kaikkeus, jonka keskiössä elivät kiinalaiset. Ja maan päällä kansan hallitsija ei ollut kuka tahansa hallitsija, vaan taivaan poika, joka johti kiinalaista kaikkeutta taivaan oikeudella, taivaan mandaatilla.
Mutta tämä taivaan mandaatti toi myös vastuuta. Hallitsijan piti hoitaa paimenen tehtävänsä hyvin. Jos kansa joutui luonnonkatastrofien tai sotien koettelemaksi, voitiin katsoa hallitsijan menettäneen taivaan mandaattinsa. Seuraava hallitsija otti vallankumouksen kautta vallan ja taivaan mandaatti siirtyi hänelle, kunnes taas seuraava dynastia tulisi aikanaan ottamaan johdon. Ajan saatossa nähtiin mahtavia dynastioita. Kiina on ollut maailman sivilisaatioiden kärjessä, kulttuurin, teknologian ja sivistyksen saralla, ja vaikuttanut vahvasti ympärysalueidensa kulttuureihin, esimerkiksi Japanissa, Koreassa ja Vietnamissa. Kiinalaiset jaksottaa menneisyyttään tämän dynastisen kierron mukaan, mutta ihan kuitenkaan yhdestä samasta porukasta ei kuitenkaan ole ollut kyse. If you went back with a time machine, and then you met them, and then you would ask them, what would they say? Yeah. They don't have an idea of I'm a Zhongguoren like that, but they know there's an emperor and there's a dynasty. They think we are the only most important people over here. The other side are barbarians. They think the worst are them. Vaikka ihmisten identiteetti vaihteli, niin siltikin ajatus kiinalaiskeskeisestä maailmankuvasta ja taivaan mandaatista elää kulttuuriperimässä yhä edelleen vuosituhansia myöhemmin. Yes. Since the father teach the son teach his grandson, it's some basic thoughts is the same. Katsokaapas. Taivaan mandaatista on myös Kung Futse, joka eli suunnilleen silloin, kun toi pönttö tuossa taottiin. Ja ällistyttävästi muuten eli ihan vuosikymmenien tarkkuudella samaan aikaan kuin Sokrates ja Buddha. Mutta Kung Futse oli filosofi, joka kehitti arvopohjan, josta kiinalainen yhteiskunta yhä edelleen ammentaa hyvin paljon. Ja sitä on todella tärkeää ymmärtää. Ja mä oon mielestäni havainnut, että miten se näkyy yhä edelleen arkielämässä täällä. Yksi tämmöinen tapaus oli, kun mä pääsin viettää täällä kiinalaista uutta vuotta, joka on tärkeä jouluun verrattavissa oleva perhejuhla. Täällä on huomattavan hiljasta täällä kaduilla. Nyt on tää niinku aatto, mikä on tää iso juhlapäivä. Ja jotenkin sen aistii tästä tunnelmasta. Harmillista on se, että toi perheen isä on kipeä, se on koronassa ja sit se on nyt toisaalla, että se ei oo tuolla. Myös mun tyttöystävä ei oo paikalla. Sen veli ja sen vaimo on lentänyt Hongkongista. Isoäiti taas on niin vanha, että se ei pysty tulemaan nyt. Tossa mä olin matkalla nostaa rahaa ja ostamaan punaisia kirjekuoria, joka on iso juttu täällä päin. Täällä ei anneta esimerkiksi tänäänkään nyt uutena vuotena mitään niin lahjoja, niin kuin Suomessa annetaan joululahjoja, vaan täällä annetaan rahaa. Tää punainen on merkityksellinen väri. Tää viittaa tämmöiseen niin kuin tuleen ja elinvoimaan. Ja sen takia tää on onnen väri. Me sit valmistettiin yhdessä ruokaa ja katettiin pöytä, mutta vielä ei ollut meidän aika syödä. Ensimmäinen kattaus oli nimittäin esivanhemmille. Kungfutselainen yhteiskunta on nimittäin hyvin hierarkinen. Siinä auktoriteettia, usein vanhempaa ikää ja miehisyyttä arvostetaan. Perhe muisti näitä esivanhempia ja toivotti heille kaikkea parasta tuon puoleiseen. Ja sitten myös meidät uudet tulokkaat esiteltiin heille. 这是我老婆，袁家的媳妇，方婷，香港来的。 Ja mä en tiennyt tästä protokollasta mitään. Ja mua ujostutti hieman. 大家好，我是易凯，我是芬兰人，很高兴认识你。这样可以？可以啊。慢用。Rationaalisesti mä tiesin puhuvani tyhjille tuoleille, mutta tunnetasolla mä koin jonkinlaista yhteyttä heihin. Sitten me poltettiin myös paperirahaa näille esivanhemmille, jaettiin näitä punaisia kirjekuoria ja lopulta oli meidänkin vuoro siirtyä pöytään syömään ja juomaan. Happy New Year! Happy New Year! 你赶快恢复
健康哈。 Loppuilta me pelattiin uhkapelejä, jotenkin mahjongia, johon kiinalaisilla on fiksaatio. Mä en nyt edes yritä selittää sääntöjä tässä, mutta se on aika koukuttava peli, joka vaatii toki tuurin lisäksi myös strategista ajattelukykyä ja älliä. Niin suosittelen kokeilemaan, jos tulee mahdollisuus. 到了。呀，你也太厉害了！ Ja lopulta mä palasin kotiin ja menin vielä katolleni aistimaan tätä juhlatunnelmaa. Kello on nyt tasan 12. Aattovaihto just täällä Taipeen. Täällä vaan kuuluu joka puolella tällaista niin papattien räiskyntää. Ilmas myös tuoksuu ruuti. Tää on koko luokassa ihan hullu juhla. Siis tää on koko niinku kiinalaisessa maailmassa isoin juhla. Tällä kellonlyömällä niinku Kiina juhlii ja Taiwan juhlii. Silleen miljardi ihmistä juhlii. Se on aika hullu juttu. Ja näin ollaan astuttu jänikseen vuoteen. Saa nähdä mitä se tuo tullessaan. Seuraavana päivänä me ajettiin tyhjän kaupungin halki ja käytiin jälleen temppelissä taas osoittamassa kunnioitusta pyhimyksille ja pyytämässä heiltä voimia omaan elämään. Mä oon miettinyt, että mun mielestä Suomessa uskonnollisuus on aika binäärinen käsite. Joko on himo-uskovainen tai sitten on ateisti. Mutta täällä mun nähdäkseni uskovaisuuden sijaan tässä oli pikemminkin kyse uskollisuudesta, vanhoja ikiaikaisia perinteitä kohtaan, jotka kulki mukana jo tuhansien vuosien takaa. Sitten me käytiin myös tervehtimässä isoäitiä, jolle muutenkin harva se päivä soiteltiin ja jonka luona käytiin. Eli tämä vanhempien kunnioitus ei siis ollut vaan jotain suitsukkeen polttamista, vaan hyvin konkreettista. Ylipäänsä ydinperhe on täällä laajempi ja sen merkitys on painavampi. Ja mäkin olen päässyt kokemaan sitä. Mä osoitan kunnioitus isälle kippistämällä niin, että mun lasin raja on pikkasen häntä alempana. Ja mä aina näen hänen hymyilevän tyytyväisenä. Mä myös pyrin olemaan kunniallinen mies ja hyvä poikaystävä heidän tyttärelleen. Ja vastaavasti he tukee mua ja on ottanut mut osaksi perhettä. Ylipäänsä yhteisöllisyys on tärkeää kiinalaisessa kulttuurissa. Suomalaiset eristäytyy mökeilleen, mutta kiinalaiset hakeutuu toistensa joukkoon. Ja esimerkiksi kiinalaiset turistiryhmät on kautta maailman tunnettuja tavastaan ottaa tila haltuun. Kiinan kielessä on sana rö nao, joka tarkoittaa kuumaa ja hälisevää, semmoista eloisaa hyvässä mielessä. Ja on tärkeää, että kaikilla on hyvä meininki. Nämä kuvat täältä lyhtyfestivaaleilta kuvastaa termiä melko kirjaimellisesti. Siellä ihmiset maalas toiveitaan lyhtyihin ja lähetti niitä matkaan. Ni们有写什么？写身体健康，赚大钱， OK 大家都平安。好 OK 这样子。谢谢。Ja niitä lähetettiin myös yhdessä samaan aikaan. En tiedä mitä lyhtyjen materiaalille tapahtuu, kun ne tulee alas aikanaan, mutta hienon näköistä se oli. Ja kun ne pääsi korkeuksiin pilvien lomaan, ne näytti joltain tulikärpäsiltä. Se oli todella hienon näköistä. Mutta kungfutsalaisuus ei ole vaan jotain ilosta kippistelyä ja isoäidillä vierailua ja lyhtyjen lähettämistä. Kungfutsalaisuudessa opiskelua, työtä, sivistystä, itsensä kehittämistä arvotetaan hyvin korkealle. Ja nuori, esimerkiksi joku oppilas, saattaa sisimmissään kokea suun ja perheen rakkauden kuristavana. Mutta kungfutsalaisuudessa on hyvä tukahduttaa ja hillitä niitä omia tarpeitaan yhteisön vuoksi. Normista poikkeaminen olisi harmonian vastaista. Ja tämä mun nähdäkseni heijastelee koko yhteiskuntaan. Yksi tapa, miten mun mielestä hyvin konkreettisesti katukuvassa näkyy nämä kungfutsalaiset arvot ja kiinalaiset arvot, on maskien käyttö. Kuten näkyy, suurella osalla ihmisistä on vielä maski päässä, vaikka sellaista ei ole tarvinnut pitää noin 5 kuukauteen. Suomalaisessa kulttuurissa tämä nähtäisi lampautena ja oman ajattelukyvyn puutteena. Mutta jos täällä vetää sen saman johtopäätelmän, niin se on virheellinen. Nimittäin siinä missä Suomessa on hyve pyrkii itsenäisyyteen, on kiinalaisessa kulttuurissa hyve olla osa yhteisöä. Maskin pitäminen ei siis osoita ajattelukyvyn puutetta, vaan nimenomaan tilannetajua, muiden kunnioitusta
oman paikan ymmärtämistä osana laajempaa yhteisöä. Kiinalaisessa kulttuurissa ihminen toimii vähemmän yksin ja enemmän osana yhteisöä kuin Suomessa. Kun musta tuntuu taas, että Suomessa ehkä maslowilaisittain ensin tarkastetaan oma tarve ja sitten vasta yhteisön. Ja mä väitän, että elämä ilman maskia on laadukkaampaa. Mutta ryhmäpaineesta johtuen kukaan ei halua olla siinä ensimmäisten joukossa ottamaan sitä pois naamaltaan, koska silloin rikkoisi sen harmonian ja rikkoisi sen normin. Kungfutselaisuus siis tarjoaa paljon ja samalla se mun nähdäkseni passivoi ihmisiä tukahduttamaan omat tarpeensa ja hyväksymään status quoon. Voisin kuvitella tämän myös vaikuttavan siihen, minkä takia Kiinassa suht monet hyväksyy sen internet-sensuurin, niin kuin viime jaksossa puhuttiin. Mutta mun pääpointti on se, että jos kiinalaista kulttuuria, Kiinaa ja kiinalaisia ihmisiä tulkitsee vaan länsimaisten arvojen vinkkelistä, ne tulee väistämättä tekemään virhepäätelmiä. Koska ihmiset täällä ja ihmiset lännessä näkee maailman eri tavoin. Sitä myös toimii eri tavoin. Sen takia on tärkeää ymmärtää sitä historiaa, koska se kulkee niin syvällä. Mun mielestä toi historiallinen jatkuva, mikä tässä on tosi kiehtova. Siis se, että joku han kiinalainen voisi mennä jonnekin tyyli ajanlaskun alkuun ja niin kuin ulkonäköisen puolesta sulautua sinne joukkoon. Ja myös kielellisesti ja kulttuurisesti olla silleen kärryillä siitä, että mitä tapahtuu. Taas mulle suomalaisena, nyt kun antiikin Kreikan ja Rooman tarustot on tosi etäisiä, enkä mä myöskään puhu mitään muinaiskreikkaa tai latinaa, niin kuin monet muutkaan eurooppalaiset ei puhu. Ja myös ihonvärin ja ulkonäön kannalta mä niin kuin en sulautuisi sinne ja varmaan joutuisi joksikin barbaari-orjaksalta aika yksikön. Nyt musta tuntuu, että toi linkki tuohon kulttuuriperintöön on paljon läheisempi kiinalaistaustaisilla kuin meillä eurooppalaisilla. Siinä oli lyhyt pohjustus varsin monisyiseen asiaan. Siirrytään eteenpäin. Me ollaan nyt tällaisessa museokahviossa ja mä kerron tämän historian loppuun sieltä dynastioiden päättymisestä tähän moderniin aikaan. Portugalilaiset oli ensimmäiset eurooppalaiset, jotka asettu Kiinaan 1500-luvulla. Niiden jälkeen eurooppalaisia tuli lisää ja teknologisesti ylivoimaisina ne pystyi alistamaan Kiinaan. Erityisen katkerana nyky-Kiinassa muistetaan ensimmäistä ja toista oopiumsotaa 1800-luvulla. Silloin brittiläiset vei laivalasteittain ja oopiumia Intiasta Kiinaan, jonka Kiinan keisari kielsi, johon puolestaan Britannia ja myöhemmin myös Ranska vastasi sodalle. Rauha tuli, mutta nöyryyttävien rauhanehtojen jälkeen. Tämä viimeinen dynastia, Qing-dynastia, oli hyvin sekasorttisessa tilassa ja sitten kukistui tasavaltalaisten vallankumouksesta 1911 ja 1912. Tämän uudenkin vallan alla sekasorto jatkui ja kehittyi sisällissodaksi tasavaltalaisten ja kommunistien välillä 1927. Sitten tuli japanilaiset, jonka aikana kommunistit ja tasavaltalaiset solivat aselevon. Sitten toisen maailmansodan jälkeen sisällissota taas jatkui ja siinä sitten tasavaltalaiset jäi alakynteen ja vetäytyi tänne Taiwanin saarelle vuonna 1949 tuoden mukanaan nämä kaikki museoaarteet. Ja silloin kommunistit perusti oman päämajansa Pekingiin, eli Kiinan kansan tasavallan, nyky-Kiinan. Taiwan oli ollut perinteisesti aika syrjäseutua kiinalaisessa valtakunnassa. Yhtäkkiä sinne tuli paljon uutta väestöä, mukaan lukien Georgin vanhemmat, jotka syntyivät Manner-Kiinassa ja eli elämänsä loppuun Taiwanilla. We don't like communists. The way they treat their people or the way the government control the country. But still, we have the same traditional. So a lot of things, it's just the system. I think I'm both Chinese and Taiwanese. Yeah. Tuli kaksi kilpailevaa hallintoa, joista kumpikin väitti olevansa aito kiinalaisia ja että juuri he hallitsevat sitä koko Kiinan aluetta. But on Formosa, renamed Taiwan, more than 10 million Chinese remain free. Chiang Kai-shek has escaped and set up a Republic of China government in opposition to the communists.
Kiinan tasavalta Taiwanin saarella suunnitteli vasta hyökkäystä Manner-Kiinaan ja kommunistien kukistamista, mutta luopui hankkeesta lopulta. Taiwan ei suinkaan ollut mikään vapaa maa, vaan pitkään diktatuuri, kunnes 80-90-lukujen taitteessa demokratisoitui ja on nyt Aasian liberaalein maa, joka ei virallisesti ole itsenäinen, mutta käytännössä on. Kiinan kansantasavalta, eli Kiina, puolestaan edelleen vannoo yhdistämänsä Taiwanin itseensä tavalla tai toisella. Mutta etenkin nuorille taiwanilaissukupolville Kiina on valtiona ja identiteettinä hyvin etäinen. China and Taiwan. Yes. What's the difference? Tässä on muuan viikonloppuyönä kuvattu parin kaverin lausunto asian tiimoilta. Because we have such different governments, such different systems. Wow, this is so lovely to be in these like rooms. Because some older generations, they still identify as Chinese. But how about you? Most of them, I identify as only Taiwanese. As only Taiwanese. And why is that? Because I was born here, I was raised here, I was only exposed to the Taiwanese culture. I grew up in the Taiwanese system. I had the Taiwanese privileges, and China has always been like a foreign country to me. I think that this is such a bullshit question. The question of like, do you feel like you are Chinese or Taiwanese? I think this is a really bullshit question. Like this place that we live is a country called Taiwan, and anyone living here is technically Taiwanese. And like, I don't know, I keep relating it to like the colonization of the United States by England. And later, if you go to the US and be like, so do you really feel like English? Do you really feel like British? Perhaps at your core? Like, what the fuck? Like, it's a different country. Like, so what if you share a language and you share a heritage? So many countries all around the world do this. The only reason that it's in question is because of China's, like, austerity towards Taiwan. Like, there's one thing for sure. I will never become Chinese. Yeah. Kiinan kansantasavalta on noussut alkuajoistaan yhdeksi maailman suurpelureista. Mutta mitä Kiina tavoittelee? Minne se on matkalla? Kun mä olen tehnyt ahkerasti töitä ja pyrkinyt ymmärtämään Kiinaa, erityisen hyödyllisiä on ollut pari suomalaista tietolähdettä, joita mä suosittelen. Toinen on tää kirja. Ja toinen on Kiina-ilmiöt uutiskirja, jota pyörittää joukko Kiina-tarkkailijoita. Ja mä soitin heille saadakseni vastauksia näihin kysymyksiin. Heipä hei, kuuluuko, näkyykö? Puheluun vastasi 2 kollektiivin jäsentä. Joo, terve. Minä olen Matti Puranen ja olen töissä Maanpuolustuskorkeakoulussa tutkijana. Sekä Ari-Joonas Pitkänen on väitöskirjatutkija Turun yliopiston Itä-Aasian tutkimus- ja koulutuskeskuksella. Tämä oli muuten niin kiinnostava keskustelu, että mä laitoin tätä kokonaisuudessaan kuunneltavaksi. Linkki löytyy kuvaustekstistä. Ja jälleen kerran pitää palata ajassa taaksepäin. Kiinalaisessa kulttuurissa on niin kuin aika vahva linkki noihin muinaisiin aikoihin ja siellä hyvin tunnetaan ne muinaiset ajat ja siellä ollaan ylpeitä siitä historiasta. Kuinka paljon jotenkin siellä eletään menneisyyden loistossa ja ajatellaan, että heille yhä niin kuin kuuluu valta tässä maapallolla. Mun mielestä ainakin se vaikuttaa todella paljon. Ja yksi Kiinan maailmankuvan peruspilareista on se semmoinen ajatus, että Kiinalle luontaisesti nimenomaan siis historian, kulttuurin, maantieteen, väestön ja tämmöisten asioiden perusteella kuuluu suurvalta-asema, kuuluu paikka maailman merkittävimpien valtioiden mahtien joukossa. Ja nimenomaan siksi, koska niin se on aina ollut. Vähitellen Kiina on, jos kommunistipuolueen omaa retoriikkaa kuunnellaan, niin noussut jaloilleen ja se on ollut tavallaan yksi Kiinan kommunistipuolueen niin kuin pääasiallisista tavoitteista tämä, että saadaan takaisin se suurvalta-asema, mikä aikanaan silloin sotien ja imperialismin takia menetettiin 1800-luvun puolivälin jälkeen, että nyt ollaan niin kuin matkalla takaisin sitä kohti. Thus does militant communist China and Mao Zedong
see the day when Peking becomes the ideological center of a world enslaved. Kiinan kansantasavallan johdossa nähtiin aluksi Mao Zedong, jonka aikana Kiinan kansantasavalta koki myrskyisiä aikoja. Mao onnistui kyllä edistämään tavan kansan elinoloja, mutta myös aiheutti paljon tuhoa, tunnetuimmin suurella harppauksella 50-60-luvuilla ja kulttuurivallankumouksen aikana 60-70-luvuilla. Niiden aikana kymmeniä miljoonia ihmisiä kuoli, kulttuuriperintöä tuhottiin, ihmisiä vainottiin, talous sakkas ja Kiina käpristyi sisäänpäin. Puheenjohtaja Mao Zedongin kuolematon muisto on himmentynyt. Puolueen, hallituksen ja armeijan johtoon on noussut miehiä, joita on kuvattu uudistajiksi tai Deng Xiaopingin miehiksi. Maon kuoltua 1976 Kiina alkoi pikkuhiljaa avautua ja käymään kauppaa ja kulttuurivaihtoa muun maailman kanssa. Entinen virallinen linja piti kaikkia ulkopuolisia ulkomaalaispiruina. Viimeinen muoti on nyt pitää aurinkolaseja poistamatta niistä länsimaista tavaramerkkiä. Kiinassa ei enää nähty mitään Maon ajan kaltaisia kauhuja. Ja pitkästä aikaa se oli suhteellisen tasapainoinen ja vaurastuva. Ja lännessä toivottiin, että ehkä ajan kanssa Kiinakin tarttuisi demokratiaan ja kapitalismiin. Ja olisi luotettava yhteistyökumppani, jonka liikkeitä voisi ainakin suurin piirtein ennustaa. Ja jotakuinkin semmoinen se kehityssuunta olikin, kunnes vuonna 2012 pakka sekoittui jälleen. 现在宣布，习近平同志当选为中华人民共和国主席。 Xi Jinpingin kautta ollaan palattu niin kuin oikeastaan sen normaaliin settiin, millä tavalla tämän tyyliset niin kuin leninistiset puolueet toimii. Eli vahva mies johtaa ja runnoo oman ideologiansa väkisin vallitsevaksi ja tukahduttaa sitten kilpailevat äänet. Hän niin kuin näki Kiinan tulevaisuuden erityisen niin kuin synkässä ja pessimistisessä valossa ja tulkitsi, että niin kuin puolueen ote Kiinasta on herpoamassa ja niin kuin yhteiskunta on liberalisoitumassa ja ulkoiset pelottavat, mädättävät vaikutukset niin kuin länsimaisen demokratian ajatukset ihmisoikeuksista ja vapaasta oikeuslaitoksesta ja vapaasta lehdistöstä. Tämä tyyppiset ajatukset niin kuin luikertelee salakavallisesti Kiinaan, ja Xi Jinpingin idea ilmeisestikin oli se, että tämä kehitys on niin kuin kerta kaikkiaan pysäytettävä, ja että jos ei nyt ryhdytä niin kuin drastisiin toimenpiteisiin, niin Neuvostoliiton kohtalo on ikään kuin vääjäämättä Kiinalla edessä, ja näinhän tosiaankin ryhtyi tekemään, että niin käynnisti kyllä tämmöisen aika lailla kokonaisvaltaisen kurinpalautuksen niin sisäpolitiikassakin kuin ulkopolitiikassakin, jossa Kiinan asema on ikään kuin pyritty sitten vakauttamaan. Xi Jinpingillä on monta rautaa tulessa. Hän on kitkenyt korruptiota, puuttunut ympäristöongelmiin, käynnistänyt taloushankkeita, määrännyt ankaria koronatoimia, kehittänyt asevoimia, tiukentanut otetta sensuurista ja sananvapaudesta, pakottanut sisäiset alueensa Xinjiangissa, Tiibetissä ja Hongkongissa kuriin. Siinä kaudella on myös kaupan ja taloudellisen tuen avulla luotu ystävyyssuhteita etenkin kehittyvissä maissa. Mutta hän on myös lisännyt kitkaa. Hänen johdollaan kiisteltyjä Etelä-Kiinanmeren saaria on militarisoitu, rajakiistoja käydään siellä täällä, ja erityisesti Taiwania kohtaa ärhentely on koventunut. Sen yhdistäminen Kiinaan on yksi puolueen ydintavoitteista. Se, missä on tapahtunut muutos, on ehkä se intensiteetti ja tyyli, että millä niitä tavoitteita edistetään. Yksi tunnettu Kiina-tutkija Kerry Brown on ollut sitä mieltä, että Xi Jinping on niin sanotusti uskon mies ja se Jumala hänelle on kommunistinen puolue. Xi Jinping on paitsi lujittanut omaa asemaansa, myös julistanut Kiinan olevan maailman valtias vuoteen 2050 mennessä. Merkittävin päävastus matkalla tavoitteeseen on Yhdysvallat. Miten Kiina kuvailee tämänhetkistä maailmanjärjestystä ja mitä se siitä ajattelee? Onko tämä enemmän Matin Heiniä, Kiinan näkemys maailmasta, Kiinan maailmankuva? Niin, no varmaan siis, tai jos katsotaan, miten Kiina virallisesti viestii nykyistä maailmanjärjestyksestä, tai on viestinyt hyvin pitkään jo vuosikymmeniä oikeastaan. Nyt perusviesti on pysynyt hyvin samana, ja se on se, että järjestys on itsessään hyvä, niin koko tämä niin kuin kansainvälinen järjestys, jossa on kansainväliset instituutiot, niin kuin YK ja ennen kaikkea YK:n turvallisuusneuvosto ja kaikki muut tämän tyyppiset niin kuin kansainväliset
etaploituneet instituutiot. Se on ok ja Kiina kannattaa kaikkia näitä organisaatioita ja haluaa, että ne pysyy vahvoina ja että niin maailmanpolitiikka toteutuu niiden kautta. Mutta niissä on se ongelma, että Yhdysvallat ja Yhdysvaltain läntiset liittolaiset on niissä liian voimakkaita ja kykenee niin kuin sanelemaan niiden instituutioiden agendaa. Ja ennen kaikkea ne instituutiot on ikään kuin sitten tämmöisen yhdysvaltalaisen ideologisen hegemonian mädättämiä. Eli siitä pitäisi päästä niin kuin eroon. Unlike Saddam Hussein, we believe the Iraqi people are deserving and capable of human liberty. The United States, with other countries, will work to advance liberty and peace in that region. Our goal will not be achieved overnight, but it can come over time. Good night, and may God continue to bless America. Se, mitä Kiina usein puhuu, niin ne puhuu tästä niin kuin yksinäpäisestä ja moninapaisesta maailmasta, ja Yhdysvaltojen ympärille on muodostunut tämmöinen yksinäpäinen maailma, ja että pitäisi siitä sitten liikkua tämmöiseen moninapaisempaan maailmaan, jossa pelkästään Yhdysvaltojen hegemoniset intressit ja heidän ajatuksensa liberaalista instituutioista, demokratiasta, ihmisoikeuksista niin edelleen, niin ne ei ole se ainoa oikea malli. Kellekään ei niin kuin valtiolle tuputeta väkisin jotain ihmisoikeuskäsitystä tai liberaalidemokraattista poliittista järjestelmää Yhdysvaltaa tai kenenkään mukaan taholta, vaan valtiot saa itse päättää keskenään omien rajojensa sisäpuolella, mitä siellä tapahtuu. Kiinan hallinto pelkää, että demokratia, ihmisoikeudet, sananvapaus, koko tämä arvopatristo nakertaa kommunistipuolueen valtaa. Pelkona on, että jos ne pääsee luikertelemaan sisään, jotkut alueet kuten Xinjiang, Hongkong tai Tiibet voisi havitella itsenäisyyttä, joka voisi lopulta dominona johtaa koko hallinnon luhistumiseen. Jos tämmöinen niin kuin länsimainen systeemi, mitä se tarjoaa tavalliselle ihmiselle, niin sehän tarjoaa niin kuin mielikuvia siitä, että sä saat vapaa päättämään omista elämän asioista, saat vapaa sanomaan asioita. Sulla ei ole mitään niin kuin kahleita, henkisiä kahleita ainakaan. Niin mitä sitten se niin kuin Kiinan kommunistisen puolueen malli tarjoaa kiinalaiselle tai ylipäänsä ihmisille tällä maapallolla, jos ne olisi ykkösiä? Se tarjoaa rahaa. Se tarjoaa materiaalista elintasoa ja toimeentuloa. Vaikka tietyllä tavalla Kiina toki vastustaa näitä länsimaisia arvoja tai niin kuin länsimaista versiota näistä arvoista tai käsitteistä, niin myös usein se, mitä vastaan Kiina pyrkii toimimaan, on se, että Yhdysvalloilla tai länsimailla olisi niin kuin oikeus määrittää se, että mitä demokratia ja ihmisoikeudet esimerkiksi tarkoittaa. Ja Kiina on pyrkinyt hyvin vahvasti tuomaan semmoista näkökulmaa, että ihmisoikeuksissa olisi niin kuin erittäin tärkeää nimenomaan oikeus taloudellisen toimeentulon parantamiseen ja että kaikki tämmöinen niin kuin ideologinen niin kuin yksilön vapauksiin liittyvä hapatus, niin se on yhtä tyhjän kanssa, jos ihmiset on köyhiä ja että tämä nimenomaan materiaalisen elintason nostaminen olisi niin kuin ensiarvoisen tärkeää, että se itsessään olisi ihmisoikeus. Ja nämä niin kuin sukupolvet on nähnyt sen, Kiina on muuttunut semmoista ihan niin kuin de facto kehitysmaasta niin kuin supervallaksi, joka lähettää tutkimusaluksia kuun pimeälle puolelle ja jonka talous kasvaa 50% vuoteen, niin se on niin kuin helppo ymmärtää, että valtaosalle ihmisiä kaikki se, mitä siihen sisältyy, se, että sun reaalitulot kasvaa, saat jälleen kerran ensi vuonna ostettua pari tuumaa suuremman telkkarin, pääset matkustamaan ulkomaille. Kaikki nämä jutut, niin kyllä ne varmasti merkitsee isolle osalle ihmisiä paljon enemmän kuin se, että sulla on joku abstrakti oikeus lukea vaikkapa New York Timesia tai pääset äänestämään. Mutta totta kai tämä diili pätee varmaan vaan niin kauan, kun se niin kuin jatkuu se vaurastuminen ja kommunistista puoletta huolettaakin epäilemättä, että jos tämä talouskasvu hidastuu ja tämä niin kun yhteiskuntasopimus ei enää pädekään, niin sitten tarvitsee keksiä jotain muuta. Aivan. Samaan tapaan kuin Kiina voittaa kansalaisia puolelleen jakamalla mammonaa, miellyttää sen taloudellinen tuki myös muita valtioita. Kiina onkin investoinut erityisesti kehittyviin maihin, ja Kiina onkin onnistunut luomaan itselleen tällaista ystävien piiriä, joista monet ei suinkaan tuomitse esimerkiksi jotain Xinjiangin ihmisoikeusrikkomuksia. In Zambia, a series of projects have been constructed within the BRI framework, including airports, roads, as well as a modern conference center. The initiative that China has embarked on
very critical, especially for developing countries like ours. Vaurastunut Kiina tarjoaa porkkanan lisäksi myös keppiä. Jos joku maa asettuu poikkiteloista vastaan, se voi esimerkiksi boikotoida sen maan vientituotteita, kuten taivanlaisia ananaksia tai korealaisia K-pop-bändejä tai australialaista viiniä. Ja ne kepin iskut myös tuntuu, koska Kiina on vaurastunut ja siitä on kehittynyt niin merkittävä toimija, ettei sitä voi olla ohittamatta, oli suhtautuminen sitä kohtaan sitten mitä tahansa. Kiinalla on ollut kova hönkä päällä jo pitkään, mutta samalla sitä kalvaa monet ongelmat. Kysymys siitä, miten tämä kehitys jatkuu, on hyvin vaikea kysymys ja enemmän ensijakson teemaa. Ennusteet tuppaa niin hyvässä kuin pahassakin menevän toistuvasti metsään. Niin mun mielestä siinä on erittäin niin kuin tärkeää tiedostaa se, että kuinka epätietoisia me ollaan ja kuinka epävarma myös Kiinan tilanne tavallaan on, ja nimenomaan tästä autoritaarisen valtion luonteesta johtuen, että sitä pitää tavallaan koko ajan pitää aktiivisesti kasassa. Jos tavallaan kahleet otetaan pois, niin se saattaa niin kuin luhistua kuin korttitalo. Mutta ehkä relevantimpaa, ehkä hedelmällisempää on jotenkin pyrkiä käsittämään tätä pelikenttää. Me tulkitaan maailmaa meidän omien niin kuin, linssien ja oman kulttuurin läpi. Onko jotain asioita, mitä teidän mielestä pitäisi ymmärtää Kiinasta, mitä monet länsimaiset ihmiset ei ehkä ymmärrä? Tuntuu, että usein niinkin niin kuin tavallaan yksinkertainen perusasia kuin se, että Kiina on autoritaarinen, leninistinen puoluevaltio lähtökohtaisesti. Niin se ehkä unohtuu vähän, että semmoinen valtio usein toimii täysin eri lainalaisuuksien mukaan. Se, mitä me koetaan rationaaliseksi, on usein se, että miten niin kuin länsimainen toimija tekee asioita. Et esimerkiksi just se, että tässä Xinjiangin uiguurien tilanteessa sitä usein on tulkittu silleen, että on niin kuin järjenvastaista ja irrationaalista ja omaan jalkaan ampumista, että ei ole niin kuin järjellistä syytä sille, että miksi Kiina toimisi näin, kun se ei hyödytä tavallaan Kiinaa itseään millään tavalla, mutta siinäkin siellä on takana se kommunistinen puolueen oma logiikka ja oma käsitys siitä, että mikä on loogista ja rationaalista, ja kun tavallaan sen kehikon ymmärtää, niin silloin tavallaan niin kuin pystyy myös näkemään, että miksi he niin kuin ovat päätyneet semmoisiin ratkaisuihin, niin se on sikäli hyvin merkittävää, että jos ei sitä ymmärretä, jos katsotaan, että Kiina toimii irrationaalisesti, silloin ei myöskään voida ennustaa, että miten se mahdollisesti tulisi toimimaan esimerkiksi Taiwanin tilanteessa tai jossain muissa merkittävissä kiistakysymyksissä. Joo, se oli erittäin hyvin sanottu. Mä lisäisin siihen vielä sen, että sitten taas helposti mennään myös tässä jotenkin sitten ääripäähän tämmöiseen niin kuin orientalismilta kalskahtavaan ajatteluun, jossa sitten tulkitaan Kiinaa vähän överistikin semmoisten lohikäärmeen silmälasien läpi, missä niin kuin Kiinaa ajatellaan tavallaan. Mä olen todella tyypäätynyt jo tähän Kiinan kvartaali on 25 vuotta meemiin, jota toistellaan vaan vuodesta toiseen, vaikka ei sitten mun mielestä välttämättä sitten niin praktisella tasolla, kun katsotaan, miten Kiina käyttäytyy, niin eivät he nyt välttämättä, ei se heidän aikakäsityksensä välttämättä niin kuin sillä tavalla eroa niin radikaalisti länsimaista aikakäsityksestä kuin me halutaan täällä kuvitella. Tai moni muu asia, kun ajatellaan, että kiinalainen strateginen ajattelu on tällaista pyrkii hämäykseen ja niin kuin epäsuoraan toimintaan, niin tämän tyylisestä vähän niin kuin äärimmäisen orientalistista ajattelusta toivoisin, että päästäisiin johonkin. Se ei ehkä olekaan siellä vuosituhantisessa kungfutsilaisessa historiassa se Kiinan erityislaatuisuus, vaan siinä, että se on hyvin niin kuin neuvostomalliin rakennettu puoluevaltio, moderni sellainen 1900-luvulla, hyvin pitkälti neuvostoliittolaisten neuvonantajien mukaan kasattu poliittinen järjestelmä. Että monet ne asiat, mitä siellä tapahtuu, niin niitä voidaan selittää ihan sillä niin kuin autoritaarisen puoluevaltion peruslogiikalla ilman niitä lohikäärmeitä ja keisareita ja kaikkea tällaista. Loistavaa. Nyt ei ole enää kysymyksiä teille. Kiitos valtavasti. Yes, kiitos. Kuulemiin. Kiitos. Morjens. Moi moi. Moi. No niin, siitä oli vähän Kiina-juttuja. Kiinnostavaa puhetta, eikö mitä? Mä kaavailin niin, että seuraavassa jaksossa katsahdetaan
tulevaisuuteen, miten tässä kaikessa tulee käymään. Kiitos tämän jakson katsomisesta ja nähdään ensi kerralla. Moi moi!